Mitä sä demot? Tässä on meiki yhdistettynä. Mikä on meiki meiki? Meiki meiki on tämmönen fyysisiä asioita voi tehdä, voi hallita tietokoneesta. Okei. Eikö ihan huikea? Milläs muulla sitä soittaa kuin kesäkurpitsalla ja kurkulla ja... Mutta se retiisessä on helvetissä saa. Aika kiva. Sitten on tosi responsiivisia. Joo. Ihan makea. Mikäs muu? Mitäs Mika tää sun mielestä käyttöliittymisolta näkökulmasta tarkoittaa? Tää tarkoittaa, että mikä tahansa voi olla käyttöliittymä. Tämmönen naked in you vai? Kun se johtaa sähköä. Joo. Eli on vettä jossain, niin sillä onnistuu. Joo. Tää on Internet of Things todellakin.